oikeasti siis kaksi näyttelijää poissa tänään. Kyllä, joista toisen vastuulla on nukettaa, eli liikuttaa semmoista medusaa. Ja sitten toisen vastuulla on liikuttaa semmoista isoa kalahäkkyä. Niin, saatte ne. Ja mitään ei ole pakko tehdä. No joo, mutta eiköhän me... Eilen oli jo sen verran kova nöyrytys, että oli sen verran huono peli Tampereella, että eiköhän me niinku pystytä nyt heittäytymään kuitenkin tähän. Kuulostaa hyvältä. Tässähän on kaikki kypärä ja... Se tuli se kultainen sulle. Kultainen kypärä tulee. Onko siinä siinä ei varmaan ole sellaista verkkoa. Onko siinä mitään tässä? Hyvästi hampaat. Kultainen kypärä, hä? Kiitos. Niin. Onko heidät hyvä? Mutta onhan tää, siis pitääkö ne tätä niinku löysällä? Saanko mä Annika kuvata sua? Niin kyllä tää sit saa olla kirempi, jos tää pitää tälleen leukasti olla löysällä. Saako sua kuvata? Insta? Kokeile sen. No niin. Mä just sanoin heille, että tämähän on ihan niinku teatterissa, että tulee töihin ja rupia ihmiset pukkee sulle tavaraa päälle. Tottakaan. Nää näyttää ihan pikkusilta. Voi. No. Älä tipu tässä, mä lentän tipu. Okei, eli näitä pitää vaan siis pitää niinku... Niin, niitä ei saa tiputtaa, muuten lentää pihalle. No niin, minäpä en tiputa. Varusti. Ai vitsi. Luepa se nimi. Ollaan mörön mailla. Luepa se nimi sinä mailla. Nyt mä aivan punastan, jos mä näen oikein. Puljujärvi. Elää. Täh? Ette sattakas. Joo. Oliko nää sun luista? Joo. Vetäänkö tää intervää? No mielellään. Joo. Eikö se pysy minkälaista uraa. Ei kysy. Laita sellaiset, että pysyy pystyssä. Joo. Turvallisesti. Siis sitten on niinku kaksi huoltajaa, jotka vastaa siitä, että varusteet on kunnossa. Ja varusteet on luistimet teroitettu ja löytyy kaikki varusteet. Katoppa tätä. Mutta te äideistä. Täällä saa itse pukia kyllä. Että eikö teillä ole pukijoita? Ei, kyllä se aika nopeaa sitten tuossa 10-vuotiaana aletaan jo itse pukemaan. Ei tekisi pahaa muillekaan teille, että puu ei itsellä ole joudu. Siis tässä tulee mieleen, kun meidän meinhän lähtee. Aamenu! niin, mutta joo. Hallis lähtee aina soimaan. Kumpi? Mitä meillä oli ne? Sitten on paha, kun ei saa happea. Ja sit kun jännittää, niin se on huono yhtälö. Tää on Erkalla vedetty tää. Siis eristysnauha. Kyllä. Tää. Kyllä meilläkin käytetään. Niin, ei tällä mailoja. Sitä just. Liikettä. Ootko ikinä, onks sekin pistänyt medusa? Ei oo. En oo ikinä varmaan ollut. Tiedätkö, miten se pitäisi hoitaa, jos medusa pistää? Tiedän kyllä, miten sitä sanotaan, mutta mä tiedän myös, että se ei toimi. Just. Onko näin? Kuullut, että se ei toimi. Ei, kyllä se Frendeissä toimi. Voit ihan turhaa toisten päälle. Medusa on tulossa tuolta puolelta sisään ja hän on tulossa täältä puolelta sisään. Muut, se tulee kans sieltä. Muut suurin piirtein tietääkin. Tehtävänä on sitten oikeastaan niin kävellä vaan tän ja ton veron välissä tavallaan tonne. Sillä, että sä pidät sitä mahdollisimman korkealla, niin kävellä tonne toiselle puolelle muistaakseni. Katsotaan. Sen pahempaa. Eka kasi YKK. Ihanaa, kun lasket itten, niin minun ei tarvi. Jes, ekalla kasilla. Ei välttämättä jääkiekkoilla tosiaan laske kasi. En ole edes koulun näytellyt. Niin mä ettei tuleeko mieleen, että on. Kyllä en ollut niissäkään mukaan. Jännittää tosi paljon. Jännittää, että kunto ei riitä. Oon mä tosi niin kuin innoissa. Mutta että vähän mälsää, jos mä luistelen niin kuin päästä päähän ja sitten hyperventiloin. No niin, huomenta kaikille. Hei, meillä on teatterista vieraita täällä. Oli Annikaa ja
oliko Heliä ja Annikaa ja eilisestä sen verran, niin menestyminen on seurausta hyvästä valmistautumisesta. Jos me 5 ensimmäiseen peliin päästetään 6 maalia, niin sehän kertoo sillä, että osaamista on, ymmärrystä on, ei ole siitä kysymys. Ja sitten me mennään ja päästetään 7 maalia yhdessä pelissä. Niin silloin kaikki ei ole hyvin. Ja sitten kun me katsotaan tätä peliä oikeasti, niin mitä siellä tapahtui seuraavassa? Maalipaikat 19-7 meille. Niin kertokaapa mulle peli, missä me tehdään enemmän maalipaikkoja kuin eilen. No kun ei niitä hirveästi oo. Sitten me tehtiin tuon 19 huippupaikan lisäksi, me tehtiin 6 maalia. Se tekee 25 paikkaa. Me annettiin 7 huippupaikkaa, mistä selvittiin, sitten 7 meni sisään. Eli vastustajalla oli 50 tehokku. Joka toinen paikka, niin kiekko oli verkossa. Meidän ylivoima pitkästä aikaa sai onnistumisia, 2 maalia. AV, joka on ollut ihan timanttia, 2 AV:tä ja 2 kertaa verkko heilahti. Eli nähdään välillä, että se oli paljon hyvää ja tässä joukkueessa paljon hyvää. Mutta me kustiin nyt se homma sillä huonolla alulla. Ja sitten, että osa pelaajista ei päässyt koko 63 minuutin aikana tähän peliin mukaan. Se on tietenkin huolestuttava. Niin jos me tällain aloitetaan, niin ei tarvi ihmetellä, että mikä on homman nimi. Noni, hyvä, hyvä. Lähdetäänkö me heille juoksemaan? Juoksitteko te tuolla ulkona vai ympäri hallia vai? Ulkona. Vai tuutte sitten vasta, kun me mennään ylös? Lähetään, mä menen vaikka. Mun pitää käydä vessassa. Mm. Joo. Meillä annettiin keväällä, tuli semmoinen nätti sähköposti, että jos tunnet kehossasi tapahtuneen muutoksia, niin ole ystävällinen ja käy antamassa puvustossa mitat. No, mullakin oli Lipeassa keitetty kaikki vaatteet kesäaikana. En tiedä, eikä ne niin likaset ole. Miten sitä se niinku palaute? Onko se niinku, tuleeko se vastanäyttelyä tai tuleeko se? Keskenään, siis joissain esityksissä nyt on ne musiikaalipilly, eli niin siellä on joka esityksen jälkeen niinku, siellä on hirveästi lapsia myöskin lavalla, niin sitten otetaan aina sellainen rinki, että jos jollakin jää jotain hampaankoloa, mutta normaalisti niin kyllä niinku ohjaajan työ loppuu siihen ensi iltaan, eli se sitten saattaa kerran käydä katsoa jonkun puolivälin tienoilla niinku esitys kautta yhden esityksen. Sitten antaa muuten palautteen, että kuinka paljon sinne on lisäillyt omaa tai jotain tällaista, mutta että siitä kun lähtee esityskausi, niin sitten se on niin kuin me keskenämme puretaan sitä. Joo. Seuraava asia on sitten meillä Medusan tulo näyttämölle. Ja hän vaan hitaasti sieltä lipuu näyttämölle tehden tätä. Sä voit ajatella, että se liikkuu niin kuin vedessä. Juuri näin hän toimittaa Medusaa tänne meille päin. Hyvä. Ja se jäi. Sitten vähän Medusan jälkeen tuli rapu. Ja monta kalaa. Yes. Sitten lähdet just Mikon perään sieltä sen monen kalan kanssa. Mikko suuntaa etunäyttämölle ja sä meet just siellä sen rajan takana. Aivan korkea. Täydellistä suorittamista. Nyt sä olet takapuolella, joo, sun pitää käydä kalat toiseen suuntaan. Totta. Kalojen nokat menosuuntaan. Yeah. Näin. Ei tämä niin. Ei oo. Joo. Ja johonkin niille paikkeille just voit. Aivan kerta kaikki se hyvä. Mitä korkeammalle nostaa, niin sitä organisemmin ne lukkoon. No niin. Oh, no. Tää pitää korjata. Tää on katastrofi. Ei pysty enää mitään. Mitä? Pitäis olla vahva. Ei oo kestänyt silmiä. Oli henkilöstä. Se laskeltu. Ei, pidetään kun sanottiin. Coachi sanoi, niin sit pidetään. Jos Late sanoi sille, että käy suorana, niin sulla pysyy sen 3 minuuttia käy suorana. Aijaa, anteeksi. Tää oli se treeni. Elikkä mitä tapahtuu? Pitää allekin. Noni. Yes. No niin. Ottakaa, tekee sama. Joo, joo. No niin, nyt pelottaa. No on jyrkät porta. Niin mä siksi. Kun mä en pääse alas, jos mä en pidä. Toinen juoksee, toinen tulee perässä. Kun mä en pääse alas, jos mä en pidä kiinnittää kaiteesta. Olisiko turvallisempaa, jos mä
Okei, okay. Onko tarpeeksi kireellä? Alahan, joo, komeet niin mäpiä. Op! Op! Se vau! Laskee alas tästä ylös. Toinen, ota meidän mua! Meidän mua! Joo, nyt alkaa näyttää sillä, ei, nyt me käymme. Siis nämä on ihan sairaat nämä portaat. No niin on! Me voi tulla katsoa muuta kuin pyörätuoliosastolle tätä ottelua. Niinhän se on. Tää on siis ilman tuota kuminauhaakin ihan tarpeeksi rankkaa. Wow! Mä rupean oikeesti, nää on niin jyrkät, että sitten rupeaa niinku heittää päässä. Että... Viis per jalka. Ai niinku näin juoksen tästä niin. Hop. Ja sitten toisinpäin. Tai siis mikä ero tässä? Ei mikään. Mitä sitten tapahtuu? No jäällä. Sitten menette jäällä. Sitten. Ei oo mitään venyttelyjuttuja, ette venyttele. Ei. Oli jo. Aha. Tuota jäi jälkeen meillä on se puntti tai semmonen sirkuit. Niin. Pitäisikö vähän tuolla? Hiitti. Siis eka täällä juostaa, sit mennään jäälle ja sitten on hiitti. Herra Jumala. Nonni. Tää on oikeesti fiksusti tehty. Mä olisin hyvin ajateltu, että sateenpa herkkiä tälle ja medusa. Tää on tarpeeksi hidas. Ei vaan niin hidas. Joo joo. Mulla oli toi synnin kanssa. Ja suuhun. Ei. Jes, saa suorittaa. Pitäis meidän liikkuu? Pitäis meidänkin liikkuu? Joo, kaikki liikkuu. Taka etukautta. Hei. Ja voi pysyä paikallaan. Ja sit menee sukelluun. Ja niin, törmätä näihin. Joo, ja sit me jäädään tohon, sit tulee se kala, sit me lähdetään sitten joo. Etukautta. Joo, niin tuolta. Niin. Ja sitten ulos. Joo. Isosta ovista. 5 plus 20. Ihan asti mä välin tällä medusla. Mitä pyssät? Joo, mennään vielä alusta. 4. Ei. Just oli tulossa showtime. Mä sanoin, että sanot, että sä et tulla pelaa ja sitten ei, et älä tuukkaa vielä. Ei me tiedä vielä. Mä oon kattonut, että tuota, mä pelaan se kentälle ja sitten tulee joku ylivoima tai vastaan, että okei jää ja sitten et pelaa ylivoimaa. Niin just otan se kentälle ja sitten vastaan, että jää. Niin sitten. Tää on just sama. No niin. Koko ajan luulee. Voi jäädä molemmat vähän korkeammalle. Jes. Hyvä. Nyt tulee aalto. Kyllä toi joku saattaa kuulla tuon aallon. Miten? Kysyttäisikö, että kuuleeko sen aallon? Ja toinen kaksi pikkukalaa. Pikkuseka. Ja sitten tuutte esiin just. Ja sitten meni jo pikku ympyrä, jep. Medusa sisään. Just näin, rapu ja monta kalaa, aivan oikein. Sitten tulee uhkaava hetki ja stilli, ei pysy paikallaan. Ja hälinä lähtee. Toinen kasi vielä hälinää. Kaikki tonne Mikon luo ja kala lipuu sisään. Tauko 15 minuuttia. Tauon jälkeen hyppikohtaukseen.
Aika kiva, kun tulee tollaan. Pitäisikö meillä jo reeneä sillä? Vesitauko. 2,5 minuuttia sitten seuraavaan treeniin. Late kävis. Käy kuuluttaa. 208. Mikä oli syke siis? Mulla pumppasi siihen ekaan, kun lähetti. Mä olin rauhallisuuden perikuva. Niin kuin sä olit Medusa, kun mulla oli vähän semmonen... Mutta se joutui sykkimään kyllä yllättävän lujaa. Mä olin ihan mankeli siinä ensimmäisessä, kun mä luulin, että se tulee silleen rauhassa. Hyvä heittäytyminen, mieletön keskittyminen. Toi on hyvä kysymys. Toi on just tommonen, että kun keskittyy siihen omaan hommaan ja sit pitää samaan aikaan kertoa, miten joku toinen on pelannut siinä vierellä. Niin. Joo, tosi hyvin aina. Ihan kun teillä olisi mitään hajua, että mitä... Kyllä, mä seurasin ja katsoin. Siis se oli ihan mahtavaa, kun me hölötettiin siellä kulisseissa. Ja Kasper oli selvästi se muka kuunteli, mutta kyllä se oli täysfokus sinne Almaan, kun aamuisella sykkiin. Just näin. Mitä sieltä tulee, että sieltä tulee ne Coachi kertoo. Niin, joo. Ihan selkeästi. Joo. Ja Arttu kysyi multa, että missä kohtaa se Medusan piti mennä, että ei mitään hätää, kyllä se Alma huuttaa. Ja siltihän osaat mennä oikein aikaa. Niin, just. No tämähän kuulostaa aika samalle. Kyllä se coachi sit kertoo, niin, jos menee vihkoon. Niin, kyllä se pitää ottaa liikaa kuormittaa itseään. Ei. Kyllä se tulee se palaute sit. Joo, nopeasti. Kyllä. Näin. Meni. Mutta hyvin meni. Joo, ja sillä lailla huomaa, että on siinä. Sillä lailla samaa. Hyvä. Tää paikka sä pelaa. Lukeet sun selässä apalakia. Pakki. Kumpi pakki mä oon, kun mä oon raitti, niin... No. Onko sillä väliä? Voit olla vaikka raitin pakki. Joo. Tehän niin. Mä oon raitin pakki. Ihan timanttinen. Vinegar chipsit. Ei ollut. Seuraavaan tulee lahjo. No niin, jaa hyvä. Meillä on jästä, että tulee olla tää video. Tää on hyvä lopettaa.